Morjesta katselijat kautta kuuntelijat. Nyt on niinku aika vahva vieras ja Euroopan vahvi Jani-Pekka Eirala. Oli mahtavaa. Saatiin vihdoin täsmäämään aikataululta. Saatiin tänne voimanostajakin mukaan. Aika huikeeta tulosta viime aikoina ja kaikin puoli. Se, mikä mä oon niin kun pistänyt silmään, että Iltalehdessäkin on ollut ties kuinka monta kertaa. Joo, pari kertaahan ne on sinne jutun tehnyt. Että ensimmäinen oli se CrossFit-reeni. Joo, kerro siitä vähän, mistä se lähti idea? No. Kerrot se koko juttu, mikä sitten oli? Joo, no idea lähti siitä, että tämä venäläinen voimailija teki sen semmoisen 900 kiloa ja sitten mä, että... Eli kyykky, penkki, veto. Joo, kyykky ja penkki ja veto ja yritän tehdä se alle minuuttia. Ja mä että no pakkohan tuon kokkeella, että vetää huikseen tuohon reeniin se. Lähti ihan ekaa kertaa, oliko lähti sitä testaa. Ja mä että 850 voisi olla se mun tavoite. Ja no sehän tuli, että kyllä siinä pitäisi vähän reenata, niin voisi ehkä saada vielä enemmänkin siihen tehtyä, että se vaatii vähän sitä penkissä, kun kyykätään, niin sitten on, tässä hengitys on jo pikkusen hengityksen kanssa. Se tehdään niin putkeen kaikki. Joo, putkeen. Mahdollisimman kyllä. Nopeasti. Kyllä. Paljonko ne tulokset oli niin kaikki liikkeessä? Joo, mä kyykkäsin, se on niin kuin RAF, eli IPF-säännöllä, että polvilämpärit vaan, että niin 300 kyykkäsin ja 220 penkkasin ja sitten 330 mä vettiin. Paljonko se aika oli siinä? 55 sekuntia. Aika hullua touhua. Kunnon crossfittiä. No joo, eihän se semmoista ihan crossfittiä, mutta se oli voiman nostaa crossfittiä. Niin. Okei, lähdetään sitten ihan alkujuurille. Eli kerro ihan, mistä se on lähtenyt koko urheiluhomma ja mistä sinne, milloin siirtyi tuohon voiman nostoon. Mitä on muuta lajeja takana? Joo. No, kaikilla pojilla on varmaan jalkapallo ja jääkiekko on pohjalla, että ensin nuorena jalkapalloa ja siitä siirrettiin sitten jääkiekon pariin ja pelasin vielä hetkinen jääkiekkokin vielä 15-16 vuotiaana pelasin vielä jääkiekkoa ja en mä tiedä, siinä jääkiekon ohessahan tuli sitten noita voimareenejä, niin se vei mut mukana, että mä oon aina halunnut kyllä nostella isoja painoja, että aina se kilpailu viettikin siinä sitten ollut. Sieltä se lähti juniorista. 10 vuotta on nyt mennyt takana, että tätä voimailua ja onhan se mennyt vähän eteenpäin. Että on siinä kyllä ollut alamäkeäkin ja ylämäkeä matkalla. Että. No, mä muistan, kun mä olin ovella Kempeleissä, että tähän tästä nyt olisi varmaan 6 vuotta jotakin. Mm. Mä ihmettelin, että se oli joka viikonloppu kupilla siihen aikaan. Aina. Mä ette, kyllä se nuoruus antaa vielä anteeksi, mutta aina rentoutua. Joka viikonloppu ne kävi siellä, jos en melkein joka viikonloppu. Mutta siitä on ajat muuttunut. No joo, että sehän on nyt oikeastaan, kun nyt on alkanut vähän panostaa tähän hommaan. 2010 mulla oli eka kisat ja no silloinkin oltiin vielä junioreita, että kyllähän se tuli viihteellä käytyä. Että, mutta nyt se on jäänyt, en minä enää baarissa käy, että ei sitä tule juopoteltu. Saunakalia ehkä saattaa ottaa pari kappaletta sillä tavalla, mutta ennemmin olen huomannut se, että kyllä se moni aina sanoo, että on viikonlopun juopoteltu, niin maanantaina penkkikulukki, että heti tehdään ennätyksiä, että ei kyllä se ole aivan hirviä. Siinä menee monta päivää, viikko menee ainakin, että kyllä palautuu ja sitten kun reenataan kovaa ja pitäisi päästä eteenpäin kojan, niin kyllä se on niin semmoinen... On ja sitten kuinka paljon se kertaantuu, joka kerta kun näin teet sen vuoden aikana, niin se on aika paljon tasoitusta muille, jotka oikeasti tekee tosissaan sitä. Ja toinen oli kans tupakin poltto. Mä yksi kerta olin silloin klassikki, millä reenasin, se on 6 vuotta aikaa. Ja mä poltin tupakkaa silloin askin pari päivässä ja maastavetoreenin aikana mä alkoi yskiä sillä, että nyt se loppu. Kävelin pihalle, otin sitä avaisen askin, otin yhden ja sanoin poille, että se loppuu tähän. No ei sitä kukkaan uskonut, että mä lopetin sen. Sitten että mä lopetan sitä tupakin poltta. Heti roskiin ne tupakit ja en ole sen jälkeen polttanut norttia. Se on selkärangastakin, että jos sä toki haluaa tehdä jonkun eteen tosissaan, niin... Tupakkiksi pahimmista. Muistaakseni tutkimuksessa, että 25% vie tehoja reeneistä. Joo, kyllähän se on, että nikotiini supistaa verisuonia. Nimenomaan. Niin sen huomaa kyllä. Että kyllä se, niin kuin, jotka kehorakennuskin harrastaa, niin kyllä se kovia kyykkysarjoja kyllä se näkee. Sitten kun tehdään vielä pitkää sarjaa.
niin puuskuttaa, eikä se palautuminen ole samanlaista. Se on kyllä yksi elämän parhaita päätöksiä, kun lopettaa sitten tupakin poltto. Turhin päihde varmaan, mitä maailmassa on. Okei, eli 2010 eka kisat. Mitä oli tulokset silloin? No silloin olin 22-vuotias ja semmoinen oli vielä pystyssä semmoinen kuin Raf Poveria. Siellä oli niinku, te piti tehdä tulosrajat, muistelit, että se olisi ollut 720 kiloa, oli tulosraja 110. Ja no ei se ollut juniorisarjoja eikä mitään, mä nostin miesten sarjansa ja 797,5 oli yhteistulos, joka kolmantena siinä sarjassa. Mä muistan, kun se oli Kusti, Markus Kusti Koivu-nimi, jolla oli silloin 855 oli yhteistuloksen Suomen. Se oli 10 vuottahan se oli voimassa, kun mä sanoin sille, että se ei 10 vuotispäiviä näitä terveisiä Kustille vaan. Kyllähän me väännettiin sitä, mutta oli se hieno, kun niitä oli Pajuojan Lasseja ja Peltomaan Harria ja kaikkia isoja körmiä. Mä olin vähän pienempi kaveri sen joukossa ja niiltä paljon oppia sai, että siitä se alkoi oikeastaan se kipinä ja ne neuvoi paljon eteenpäin, mutta nuoriko oli, niin aina kaikki ei tullut uskottaa kantapään kautta mennään. Ja, mutta silloin kun olisi uskonut niitäkin juttuja, niin osasi sitä varmaan, en tiedä mitä olisi, mutta toisaalta kaikki menestyneet, oli se kihorakennus tai voimassa, mikä on, niin ne tekee ne samat virheet kaikki melkein alussa. Varmasti. Näin sitä katse menee, en mä tiedä. Onko se sitten huonokaan juttu? Sieltä tulee aika paljon kestävyyttä ja kokeiltua kaikenlaisia. Kyllä, varmasti. Ei se huono juttu, että sieltä kantapään kautta oppii yleensä kaikki parhaita. Kyllä. Miten mä muistan, että siitä on paljon puhuttu ja puhuttiin siellä, just siellä ovellakin aina sitä sun vetua, kun se oli hirviän näköistä. Miten helvetti se sun, anteeksi Kiro, selkä niin kestää, se tuli suurin piirtein nikamalta ylös. Onko se vielä edelleen samanlainen? Ei joo, mutta sehän oli suori jalko maastaveto. Niin, suori jalko maastaveto on hirveellä ravana, mutta jossakin vaiheessa se nikama ampuu kyllä kattoon, mutta ei se vaan hajonnut. Alaselkä oli sen verran vahva, että ei se haittaisi yläselkä pyöristyä, että niin. Alaselkä ei pyöristynyt. Siinä kanssa se varmaan oli. säästy, mutta mähän vettiin juniori-ikäisinä silloin 340 kiloa, rikkoin sen Kustin ennätyksen, joka oli 335. Se taitaa olla junioreiden all-time rekordi Suomessa tänä päivänä vielä voimassa. Joo, varmasti mä tekin. Mutta kovia nimiä sieltä on tulossa vielä nostajia, että kyllä ne vielä joku sen rikkoo, mutta ja hyvä näin. Joo, totta kai eteenpäin pitää mennä. Minäkin olen sitä odottanut, että joku, mulla on 20 vuotin overall ja raskaus, että joku tulisi ja menisi nyt ohi jossain vaiheessa, että se olisi niin kuin, pitäisi lajia vähän eteenpäin. Kyllä. Mutta puhuttiin just äsken tuolla, ennen kuin alettiin kuvaamaan niin tuosta ruokavaliosta, että sen pannut ihan täysin niin kuin uuteen uskoon. Joo, kyllä. Se on niin kuin, ennenhän sitä syöttiin kaikkia hampurilaisia ja mitä nyt suun tulee ja oikeastaan kompostina toimii. hirviä pöhö oli ja vatta ei toiminut ihan pullottaako eikä oikein. Rasvaa aivan liikaa ja huonoja rasvoja varmastikin. Että nyt tässä vuoden on aika lailla syönyt tarkasti, että kanat ja riisit ja puurot ja vettä reilusti ja kaikki turha karsittu pois ja vitamiinia ja vähän hedelmiä ja tämmöistä pientä rakennettu siihen, niin 6 kiloa on nyt lähtenyt tuosta mahaa ympäriltä suurin piirtein sitä ylimääräistä pois ja ennen kaikkea roppa toimii ihan eri lailla. Mä pystyn säätämään tosi tarkasti sitä omaa painoa veellä ja ruoalla, että sitä mä saan ladattua sitten punnituksen jälkeen aika hyvin ropaata, että monta kiloa nousee painoa ja se ottaa vastaan eikä jää turvottaa. Että se menee sinne lihaksen solun käyttöön kyllä. Että se on just se ylimääräinen, mitä moni kerää, niin se ei anna siihen hirveästi sen tulokseen kuitenkaan, ainakaan sulla se. Ei se mulla, mutta joillakinhan sitten, jos on lyhyempi kaveri ja on pyöreämpi maha, niin siinä on sitten kyykysä kyllä hyvä etu, että sehän saa keskiroppaa hyvin siihen vyötä vasten, mutta veossa se ehkä kärsii, että ei ne iso mahasta veä välttämättä niin älyttömästi sitten, että se tulee eteen siinä. Miten sulla on paino, kun sanotaan 6 kiloa? Joo, no mulla on ollut semmonen, suurin osahan siinä varmaan nestettä, mutta oli sitä löysäkin kyllä, että se on mahassa, että semmonen 117-118 kiloa mulla on yleensä ollut paino aikaisemmin, mutta nyt olisi ollut 119-112 hujaa. Paljonko tulokset on muuttunut siinä aikana? No se on noussut 100 kiloa. Se niinku kertoo aika paljon omaa kielensä. Just se puhuttiin sitä painon puottamista, että se on edelleen monella, on niinku just teidän lajissa, nyrkkeisessä painista, on se saunominen sinne loppuun.
Niin kuin, ei mun mielestä voi järjenköyhempää touhua olla, kun ne ajaa ne nesteet sieltä ihan heikoksi itse. Joo, no minä en käytä sitä tekniikkaa kyllä ollenkaan, että mulla on helpompi. Teen sen omasta mielestä oikein, että mä syön ja tankkaan. Mä oikeastaan muuta paljon mitään, että vähän nesteellä säätelen, mutta hiilaria koneeseen ja se kone pysyy käynnissä ja painoa sitä myöten saa pois, mutta en mä sitä saunaa käytä. Sen verran voin käyttää, että mä laitan sen toimiin ropaan nopeasti, että mä käyn siellä 5 minuuttia pyörähtää, niin se lähtee käyntiin, kyllä. Mutta mä en siellä sauna pois. Se on monta kilua. Ei, en yhtään kilua. Se on hyvä. Miten millä ruoalla nää tankkaat kisoihin yleensä? No mä tankkaan puuroa ehoto, sitten sulta kerran hoksasin videossa olin tai jostakin netistä hoksasin elovena keksit, sitten mä testasin niitä, no mullahan toimi roppa hyvin niillä. No. Mä käytän sitä sitten välipalana aika paljon, kun se pitää mun vataa hyvin kunnossa. Ja vettä, riisiä, vettä juo aika paljon, riisiä, kannaa, sitten puuroa, hyviä hiilareita, jonkun verran perunakin tulee syötyä, että no, sekin on aika hyvä. Että. No. Mutta ei lihaa. Mä jätän kilpailijan lähden lihaan pois, koska sehän ei sulaa kovin nopea. Niin. Kana pitää mulla vataankin ehkä. Se vata toimii paremmin kanalla. Että sitä no, tulee ihan perus bodiruokaa. Joo, ja sitten kinkkua ostan kaupasta. Monesti niin, niitä, voitaankin, mitä niitä on kaikkia kinkkuja tarjouksia. Joo. Aina tulee otettua. Siitä puhuttiin kans siitä, niin kuin just, että oh, nyt kun se roppa toiminut hyvin, niin pystyy pienellä säätelyllä nämä tunnetumman roppas paljon kyllä paremmin. Eli sun ei tarvitse vähän säätää vettä, jos sulla on kilo ylipainoa, niin se on muutama tuntia se lähtee sieltä. No joo, no sillä tavallahan se saa hyvin pois, että jos saat vaikka, jos se näyttää, että sulla on vaikka kisa-aamuna oiskin, tai ei mulla nyt ole semmoista tilannetta, mutta jos olisi vaikka 111 aamulla paino, niin ei missään nimessä saa lopettaa syömistä. Mä ottaisin niitä elovenää keksejä ja tosiaan pari naamaa ja kävisin 5 minuuttia kuumassa suihkussa ja kävisin kävelen, niin se olisi varmaan pari kiloa lähtenyt. No. Se lähtee käyntiin se roppa, niin no, sillä lailla se ainakin saa pellua. Mitä enemmän juo vettä, se enemmän se myös puskee ulos sitä. Kyllä on, niin sillä V-määrällä tosiaan, että jos sitten mä aloitan sillä tavalla, että puuttaa, jos on painoa vähän reilua, niin mä saatan juo aika tihiin nopeasti monta litraa vettä, 7-8 litraa vettä sillä tavalla aika tihiään tahtiin, niin sittenhän se ensin saattaa nousta paino, mutta sitten se ulahtaa saman tien. Ja hiilaria pitää syödä puhasta hiilaria sen kaveriksi, niin se ei ihmistä mene semmoiseen lepotillaan. Kyllä. Miten nyt oliko se viime kisana puhuttu tankkauksessa, oliko se 1815? Joo, eli mentiin sinne tosiaan. Ja oli se EMS? Joo, okay, joo. Eastbourneen mentiin ja siellä oli sitten meni puntarille aamulla ja 108.2, että no niin, tästä se alkaa. Mulla oli niitä elovenäkeksiä taskuttaja, niin mä menin siihen katsomoon, kattelin, kun ne valmistelin lavoja ja söin niitä ja join vettä sille vähän reippaan, mutta en älyttömästi, että se ei vettä tukko se vattaa. Mä vähän oottelin, että se niinku tunteeko se. Joo, että se lähtee, että niin sitten alkoi tuntua käsissä, että no nyt se alkaa lähteä, mutta sitten kun vähän lisää vettä ja taas hiilaria riisiä ja kävin kiinalaisessa vettä ja ruokaa ja tankkasin vettä jo sen päivän aikana noin 8 litraa, eikä se tullut läpi, kun mä söin koko ajan tasaisesti hiilareita ja puhtaita hiilareita, niin aamupaino oli 115.2. 7 kiloa, vuorokausi. Se oli kyllä semmoinen hieno olo, että se meni perille. Että se oli painetta vähän. Oli hyvän tuntoinen kyllä, ei siinä mitään. Että voi sanoa, että onnistunut tankka. Joo, se onnistui, mutta sekin on vienyt aikaa vuosia, ennen kuin mä oon hoksannut tämän homman, että miten sitä kannattaa tehdä, että tämä ruokavalio, kun mä oon oppinut tuntea omaa kroppaa, niin sen mä kyllä ehdottaisin kaikille, että se kannattaisi pitää kunnossa, että sillä se pitää miehen tielle. Oh, ja se on ihan sama kehon hommissakin, niin silloin kun opit tuntea omaa kroppaa, niin silloin saat maksimaalisen tehon sieltä kyllä ulos. Ja se, että kun nää tiedät, mitä, jos sanotaan tuo, että miten se pelaa. Mitäs tapahtuu, niin, just että näin. Se on kyllä iso etu ainakin minulla. Mitä Euroopan mestaruus tuli? Ja sut valittiin kisojen niin kuin parhaaksi nostajaksi. Joo, kyllä. Että siinähän kisojen paras nostajahan tulee pisteelle sitten. Että kaikki sarjat yhteen ja katsotaan, kenellä on kasassa eniten pisteitä. Lasketaan yhteistuloksesta ja painosta, sitten tulee se kerroin. Ja niin minä olin koko kilpailun paras nostaja. No. Mitä ne tulokset oli siellä EMS? No siinähän oli silleen, että kyykky oli 3.40 ja penkki sitten mun oma uusi ennätys 240 ja veto 3.60. Ne hylkäs multa sen viimeisen kykyn, jäi 2.1 hylsyyn, hylättiin sen, mutta siinä oli 3.60 siihen varraa, että 940 tuli kassaa, että
se semmoisella tuloksella tällä kertaa me päästiin voittoon. Onhan se kovaa rauta tietenkin, no. Mutta en mä kehitys loppuu tyytyväisesti. Niin, kyllä mä tyytyväinen siihen olen. Tonnia haetaan. No joo, ja yli mennä. Niin, kyllä. Ja mitä ennätyksiä sulla on niinku ihan sulla on joku ihan oliks maailmanennätys vai mikä johonkin? GPA liitossa niin on maailmanennätys on 240 kiloa penkissä. Se on niinku tehty voimannostossa eli kolme lajia aikana ja no mähän nyt sain sivuisin tavallaan sitä ennätystä tuolla. Mutta en ole hoksannut siinä kilpailutilanteessa ajatellusta, että voisi sen puoli kiloa sen laittaa yli, mutta laitetaan ensi kerralla 10 kiloa. Ajatellaan näin. Onhan sitten maastaveossa, niin mulla on niin Suomen kaikki aikojen kovin veto siihen 110-sarjan 365 kiloa, että sitähän ei vielä kukaan ole aikana vetänyt kisansa koskaan, että se on minun nimissä. Ja taitaa olla tämä yhteistuloskin, niin se on kans all time record tässäkin. Joo. Mikä se oli joku, oliko se ihan maailman vai Euroopan kuuden parhaan joukossa joku juttu? Joo, no sehän on niin kuin maailman all time rankin, eli kaikkien aikojen, kaikki liitot, kaikki, joka ikinen sarja on laitettu samalle listalle, niin on niin kuin all time rankinissa kuudentana, että maailman kaikkien aikojen kuudenneksi paras nostaa tällä hetkellä, mutta se ei kyllä siihen jää. Ei nälkä kasvua syö. Voittoa haetaan aina myös kaikissa rankingin, mutta niin kuin, se on kova vittu. Joo, kyllä se ihan. Maailman kuudenneksi kovin nostaa. Niin. Joo, tällä hetkellä. Joo, kyllä se aika vetää nöyräksi. Joo, nyt on mutta aika miettiä tämä kysymys seuraavaksi. Niin kuin mä sanoinkin tuolla jälkeen, että se on niin kuin näkee kaikesta, että äijällä on hyvä flow menossa ja niin kuin, tai mä sanon sen flow-tilaksesta, niin kuin, jos käytetään vertauskuvaa, niin kaikki mihin koskee muuttuu kullaksesta, niin kuin, kaikki toimii ja niin kuin, se positiivisuus ja se itsevarmuus, mikä paistaa hyvällä tavalla UK:sta, niin kyllä se niin kuin, kaikesta näkee, että nyt on hyvä jakso ja muuta voi toivoa, että pysyy vaan terveenä nyt. Mutta niin kuin sanoit, että olet siinäkin viisastunut. Joo. Minä en ole vielä, mutta sinä olet viisastunut. No totta kai, nuorenahan sitä, että mikä venyttely. Olitko ne kuullut sitä? niin eihän sitä. Niin lihasuolta, sinulla on parantunut paljon kanssa. Joo, justiin. Että ennenhän sitä vaan mentiin ja ei lämmitelty, että otetaanpa ykkösiä tuosta ja lähdetään katsomaan. Sieltähän ne vahingot tulee, sieltä sitä opitaan ja tosiaan niin venyttelyt ja lihashuolto on kyllä, ilman sitä ei pysy kunnossa. Kovat hieronnat, kovien reeniä. Päätteeksi, että kun aletaan valmistautua esimerkiksi, kun peruskauvilla vaihdetaan paljon hierontoja, että kun siellä on kovia reeniä ja joka paikka tukossa, niin kyllä. Silloin kun se lihas on tiukalla, niin siellä on isompi riski aina. Kyllä se räpsyttää enemmän. Ja sitten käy osteopaatilla ja kääntelee rankaa kerran kuussa suurin piirtein. Oi, sulla isä, se on ihan ehdota. Niin, vaikka mä suosittelen myös niin kaikkiin punttia, jotka kolistetaan, kun isoja rautoja käsitellään niskan päälle joka paikassa, niin käydään katsotaan, että ei hermot ole pintaisen eikä mitään siinä. Mä huomaan, mulla on niin paljon, kun mä oon käynyt siellä kauan siellä osteopaatilla tuolla Seppo Sivuosella. Ja aina Sivuosella käy. Joo, se on kyllä pätevä kaveri, että se, mä kävelen sisään, niin se tietää jo, kun mä niin kauan käynyt, että se mä oon kyllä luota siihen. Sulla oli muuten siinä lantiossa joku, kun näin sitten kyykkäsit, joku vähän vinossa. Vähän. Joo, siinähän se näkyykin siinä EM-kisassakin, se pikkusen käy näin, että joo. Se lantio oli, todennäköisesti SI-nivel on taas ollut vähän vinossa, että se sen kun aukaisee, niin se ei ollut nyt, se ei ollut niin kuin silleen, tavallaan laakeretten päällä se lantio, että se ei ollut semmoinen jumissa se oli, että sen näkee kyykyssä, mä tunnen sen heti. Tunsitko mä itse? Joo, kyllä mä sen tiedän, mutta eipä siinä vaiheessa voi mitään tehdä, että antaa mennä, mutta se vie kiloja kyllä paljon sitten, kun jos se vääntää se roppasivuun, että kyllä sana vaikuttaa, että totta tosiaan, niin taas on sinne käynti, Seppo on nyt lomalla, että mä en pääse vastaan. Olikohan mulla kuukauden päästä nyt mulla on tasossa. Joo, se oli aika vaikea päästä se vuosi. Joo, sillä on hirveet jono, mutta mä joka kerta otetaan valmiiksi. Joo, mulla on jääkaapin ovessa kolme kiakaa nyt, että ne menee. Ja ne ajoitetaan aina jo kilpailukalenteriin, että saadaan menemään. Niinpä, että ennen kovia reenejä ehdottomasti, että päästään isoja painoja punnittiin. Ja sitten niitä isoja painoja jälkeen uudestaan, että mennään kissaan sitten taas aukinaisilla paikoilla. Sitä pitää kyllä ajoittaa. Mutta itsekin on kans. Mä en käynyt pitkään aika vierailla, mä toki käyn koko ajan. Mä en käynyt naksauttelemaan pitkään. Joo. Vielä sitä, se oli hyvä se etukyykky, kun joku järkyttävä paine, kun joku puhui, että mitä se, että
joku oli tehnyt jollain ja nää sanoi, että mä pystyn 250 tekemään. Mä olen kahteen vuoden etukykennyt. En ollut, että silloin klassikki, millä joskus sitä tehtiin. Niin. Ongelmia on ollut vähän siinä. Niin. Tahtoo painaa aina kaulaa ja tota... Ollut. Mutta nää sitten Ilmar sen kuin pari reiniä 250 kyykistä. No pitää se varmaan olla keskiroppa siinä kunnassa, että jos mennään noita raatteja. On siellä pitoja, en noista tosiaan hirveästi reenannut, että silloin pisti se tosiaan se haarniskan päälle. Että sehän on vähän irti tuosta rinnasta, että minun mielestä se on vähän helpommin se sitten, kun se on irti, niin se minun mielestä tämä vaatii keskiroppa tehdä älyttömästi sillä, kun mitä ei se pääse on, niin se on ihan selvä juttu. Että se on. Kyllä. Mä itsekin koittanut sitä haarniskaa ja kyllä se oli... Paremmin mulla pysyy niin tässä, kun mä kyykkään. Jos ei vaan, niin kuin sanottuna sullakin, että meinaa vilmin pyötä, niin mulla kaksi painaa kaulaa, että ei saa happia. Ei. Kari tykkää tosi paljon siitä. Se joka kerta kaatuu, kun me tehdään. Joka saatoren kerta, niin se menee nurin sen kanssa. Mutta Joo, mitäs vielä? Hei, lisää ravinteista. No joo. Annapa niitä purkkeja tänne. Vaimo sanoi, että sulla on jotakin ihan omia miksejä näistä. Joo. Tai jotakin. Onko ne vaan salaisia? Pystykö näistä puhumaan? No kyllä, niitä voi vähän avartaa, mutta jätetään ne tarkemmat tipsit sitten piiloon vielä. Okei. Okay. Eli Jani-Pekka on meidän sponssiurheilija. Ja tästä puuttuu vielä yksi, mitä näkee, että varmaan Mania. Joo, Mania puuttuu sitten. Okei, Mania puuttuu. Tässä nyt on Pro-miili. Pre-zone ja intra-zone ja afteri. Käytäkää tänä afteria ollenkaan? Käytä. Elikkä sulla oli jotakin semmoisia salaisia miksejä, minä et varmaan halua ihan täysin paljastaa, mitä näillä kisoissa on vielä, mutta kerro jotakin. No joo, no kilpailussahan mulla on sillä lailla, että tämähän on tämä pre-zone, niin semmoinen ahen, että tällähän herää ihan mistä horroksista tahansa kyllä. tämä pistää ukon liikkeelle ja mä käytän sillä lailla, jos kilpailusta puhutaan vaikka, niin tätä ja sitten Maniaa, mutta mä alakukilpailusta niin käytän sitä Mania, kun se on vähän miedompi silleen, että se, jos mä otan tämän, niin mä... Menee yli vähän. No joo, kisat saattaa kestää 8 tuntia, niin saattaa olla, että sitä vähän liian kierroksella koko ajan, että mä loppuun kohden sitten vaihan sitä Maniasta, sekoittelen tähän ja laitan vähän tästä. No tämä on oikeastaan koko ajan ollut siinä pikkusena, laitan kipon kauhallisen sinne sekkaan ja... vaihan niinkö sitten tähän maastavettoon, kun se on se kuningaslaini, niin sinne tarvitaan kaikki irti, niin tästä kun tärräyttää, niin sillä se sitten irtuaa. Ja tosiaan, niin mä sitten käytän sitä sitrupureja, myös mania sekkaa ja sitten erikseen sitä EAA:ta laitan myös. Joo. Mutta nyt ihan kun tämähän kuitenkin korvaa ne kaikki, että tämähän on ihan ehdoton suosikki, että nyt ehkä on käyttänyt niitä purkkeja. Mutta se on vähän miten tykkää, miten haluaa tehdä, tätä mä käytän aika paljon kans siinä kilpailun aikana, että se on helpompi ulkomaille, kun lähdet, niin pitää olla hirviällä ja purkia. Niin, tämä vie niinku huomattavasti sen, että ei tarvitse kuskata niitä niin paljon. Ja... Joo, muistan itse kanssa, kun meni, niin mulla oli aina yksi matkalaukku erikseen. Joo. Nyt se menee niinku näillä purkeilla melkein. Ainoastaan mitä mulla on itselle vielä se HMP on käytössä. Joo. Ja tässä tosiaan, niin tätähän mä jo reeni aikana. Aloitan sen niin reenin aikana tästä, teen, otan vähän reiluma annoksen ja joskus saattaa, että riippuu reenin pittuudesta, jos on paljon, mutta silloin mä myös näitä proteiinipatukoita vetelin sinne reenin aikana. Ai näitäkin kyllä. Tää on mun yksi hippo, millä kannasin. Tosiaan niin... Mä en tätä tiedäkään. Joo, reenin aikana kovia reenejä, maastavetoreenejä, saattaa kestää pari tuntia, niin joo, tästä kuule tätä ja vähän välillä vetää sen, pysyy verensokerit melko hyvin yllällä ja vireystila on tosi hyvä. Ja kilpailussa aina välipalona, aina kun on mahdollista, niin mä jotakin pikkusta syö ja muuta. Mä käytän aika paljon. Tämä nimi ei oikein sovi sulle. No, ei. Mutta toimii. Toimii, niitä ne on hyviä. Tulee käytettyä. Okei, okay. Eli se on semmoinen niin kuin vaihe tavallaan vähän mielenmusta vahvempaa. Joo. Se on ihan fiksu, joo. Joo, koska jos sä oot koko niin. sen ajan ylilatautunut, kyllä. niin se vähän syö sillä tavalla, että sä hikoilet enemmän ja neste lähtee kropasta helpommin pois. Joo, ja kyllä, niin mä yritän välttää sitä, että mä hikoilisin paljon siellä kilpailussa. Joo, se on aina huono. Joon nestettä ja... Miten suolan käyttö? Lisääkö suolaa? Kyllä, mulla on merisuolapurkki aina tuolla. Että... Kyllä, mä sitä vähän imeskelen sinne välissä aina. Mä tykkään käyttää sitten, tämmönen pikku vinkki, mutta sitten tykkään kilpailuisen käyttää, niin mä otan jotakin oikein suolasta kinkkua. Se on niin oikein ylisuolattua. Sitä, kun se mun mielestä tuntuu aina, että
ruuasta saatu se suola, niin se tuntuu, että se vähän lataa paremmin. Joo, että se on tasaisemmin imeytyykin sitten. Joo, myös. Se on kans semmonen. Jotakin ihan kun se kuitenkin vähän rasvasta on, otakaa ihan meetwurstista vai ihan niinku... En meetwurstista, se turvotta, se ei sulaa mulle, se ei pelaa, mutta aivan. Ihan semmoista... Okay, kun on 3% suolalla veetty, joo. Kyllä, ja sitten normaali suolaa. Tätäkin olit teistä myös. Joo. Mä oon tehnyt tälle semmosia testejä itse, että tota... Pakko ne aina testata, että miten ne pelaa. Että tosiaan, niin mä oon sitten jättänyt joissakin reeneissä, niin ihan aamu puuro. Mulla on ehdottu, että puuro pitää saa aamuna. Me muuten ei jää päiväköntä, tulee pahalle päin. Niin mä otin tätä ja tota, testasin, että tota, miten se pelaa. Niin kyllähän se ruokahalu oli yhtä kauan pois kuin puurolta ja puurolla. Ja minun mielestä ehkä... Taisi olla, kyllä vähän virkeämpikin kuin tämä itse asiassa otin, että tämä on kyllä ehdottomasti, ja reenit kulki hyvin, että kun se, mulle on tärkeää, että se runko lähtee aamulla kasautumaan. Kyllä. Tämä pelaa tosi hyvin, ja mä eilenkin otin tätä välipäivänä, kun kerennyt tekemään, mulla oli hirviä kirkko, juhannus oli sinne, piti kaupat ja kaikki paikat kiertää, niin 3-4 tuntia meni se reissu, oli sujunut tämä, niin ilman tätä niin olisi ollut melko katapollinen tila. Mitä sitä jotakin? Hervokirjalla. No mennehän se heti, kun nälkä on, että kyllä tämä toimii hyvin. Että, ja pyssy imeytyy eteen pömppyä mulle, niin että mä en tykkää yhtään, jos se jää niinkö lillumaan sinne mahaan. Silloin ei pella tämä, että tämä on, tätä voi käyttää niinkö puurona, tämä on tosi hyvä. Hyvä palaute. Tota. Joo, hyvä. Itse kanssa niin palautin just näistä, että näin aiheutan vattalle sen kummempaa. Joo, ei, ja mullakin aika herkästi pelaa se vatta. Jos vatta ei pelaa, niin sitten ei pelaa kyllä mikään. Ei pelaa. Tullaan se olokin semmoinen, että ihan väsyyn ja pääkin pieksi. Meitä jonkun hampurilaisen syömään, niin se on niin kuin olisi aivan jumisa. Joo, ei se, se ei sulla sieltä monneen päivään. Okei, otetaanpa nähdä sitten kysymyksiä, mitä oli lähetetty. Onpa hieno homma, kun voimailijoitakin haastattelet kysymyksiä. Okei. Reenaatko nostoja aina täysinä suorituksina vai teetkö esim. Korkeita kyykkyjä isommilla raudoilla, pitoja, lattiapenkkiä, räkkivetoja ynnä muuta sellaista? Joo, tosiaan. Niin kyllähän niihin isoihin painoihin pitää vähän sitä tuntumaa saada. Että kyllähän ne salilla monesti jääkin ehkä korkeammaksi ne kyykyt, mutta niin kuin mä sanoin, että kisassa ne tulokset tehdään, jos sulla on pää mukana siellä, niin totta kai tiedät, että tätä painolun niskasasta on kokkeiltu, niin kyllä se on helpompi kisaa lähteä sitten aina menemään, kun on se tuntuma siinä rauhassa. Että pitoreenejä niin kuin penkissä ja tälleen, joskus on tullut tehtyä, mutta nyt on tullut tehtyä silleen ehkä se pitoreeni, että mä oon käyttänyt kuminauhoja sillä tavalla, että on kuminahat tullut tankoon kiinni yllältä, että ne niinku vettää ylöspäin. Ja silloin pystyy käyttämään vähän isompaa painoa, että siinä tulee niinku vähän sitten ylikuormitettua joskus jossakin reenneissä. Että sillä tavalla ehkä saa sitä tuntumaan siihen isoon painoon. Ja sitten kun se kuminaha auttaa rinnasta, niin sillä saa myös isoon painoon vauhtia. Ja vauhtihan nopeuttaa, että voimaa siis, että sillähän saadaan kyllä ruutia nopeasti piikattua kyllä ykköskuntua päälle. Mitä muuta siinä oli se? Räkkivetoja. Joo, räkkiveot teen, mutta en niin kirjaimellisesti niin räkistä, että mulla on niin paino, puupölykyt minkä päälle laittaa. Okay. Niillähän... Kuinka se lähtee se veto? No, niin polvelta alapuolelta. Polven alapuolelta, kun siinähän on semmoinen vaikea kohta yleensä, että siitä se pitää, siitä mä otan niin korkeimmillaan, sitten meidän välillä vähän alempaa, ja joskus on saattanut sille, että kun tuntuu, että mä patan vähän tähän lattialta irrotukseen, niin se on itse kiekon päällä. En laita siihen yli paljon korkoa, missä itse... Tavallaan liian alhaalta. Niin, joo, että mä itse seison painon päällä, mutta en laita niin kovin korkeata, kun se menee, se paketti ei enää pysy kasassa, se menee yli syväksi se, eikä se tunnu hyvältä sitten. Joo, että. Se on tosiaan itsekin paljon räkkivetoa, niin se on niin nihkiä lähteä se polven alapuolelta. Kyllä. No sitähän se, sen jälkeen ne ongelmat yleensä alkaa, jos alkaa, että siitä. Se, mulla on ollut aina vähän heikon kohta ollut se loppu, mutta se, siinä on ollut tekniikkavirre, mulla on jäänyt etupainoiseksi aina ne veot, mutta nyt se on korjaantunut ja onhan sitä rautaa sen tullutkin sinne tankoon enemmän. Lattiapenkki. Joo. Sehän on yksi mun suosikeista, että mitä tulee tehtyä peruskauvella, että aika isoja painoja. Mä en tee pitkiä sarjoja siinä lattiapenkissä, kun
Mä otan muutama reeni, menisikö 3 viikkoa mä aina käytän sitä, yhden reeni yleensä siihen per viikkoon tai joskus 2. Mä lähden aina nousemalla menemään 1-13, yleensä 13 ja siinäkin mennään ihan aika isolle. Mennään sillä tavalla, että mun paras sarja taitaa olla 3, olisiko ollut 220 sitä lattiapenkistä. Otanko nämä niin maksi siis että ne on tosi tiukka se viimeinen? Ei, on ei. Se on vähän tompia. Siinä pitää pysyä vauhti. Mä just, en tee koskaan oikeastaan sitä semmoista prosentuaalista hommaa, että että sä, jos sä luet lappua näin, niin jos sulla ei olekaan se paras lataus, jos sulla on ollut ylimääräistä hommaa vaikka töissä tai raskaampi päivä, niin ei silloin voi mennä välttämättä se lapun mukaan. Tai kuunnella ittiä ja mennä sen mukaan, jos ollaan menossa eteenpäin, kisa on tässä menossa, niin et sä tässä voi oikein niitä failureja tehdä. Mm. Parempi jättää sille, että siihen tulee liikettä, niin ensi kerralla se kulkee huomattomasti kyllä paremmin. Että sillä tavalla ei väsy enää meissä. Ei. No. Ei. Miten muut? No okei, käydään nämä kysymykset ensin läpi. Oh, mitä muuta tässä oli? Pito, tuli lattiapenkki, räkkiveto, korkeat kyykyt tuli. Okei, seuraava. Onko salienkat vielä hurjempia vai ootko onnistunut aina kisoissa tekemään optimaalisen tuloksen? Joo, veossa voisi käyttää aika hauskaa juttu. Että jos mä menen 3-3 aikoinaan vettiin salilla ja se oli tiukka, niin mä metin kisassa pari viikon päästä 3.41. Että mulla on niin salilla, mulla on tosi vaikea vettää isoja rautoja. Että mä sytyt kisaa ihan niin kyllä, mulla on joku monet, jos katsoo mun viimeisiä reenejä, että mä otan 3.30 joku viimeisiä vetoja siinä 3.40 ennen kilpailla, että ei tosta tuu mitään. Mutta mulla aloituspaino on 3.45 sitten enemmän, että se mun viimeinen reeni. Että, ja miten se tuolla Easpornakin meni, se oli nopeusveto, se oli hieno veto. Ja se oli teknillisesti multa onnistunut hyvin. Ja kyllä ne niin kisoissa yleensä ne ennätykset tulee, että on tullut. Mutta se on hyvä näin, tai monella se on vaan toisin. Joo, niin se on. Salilla oli niin kovassa, mutta kisoissa ei kulunut. Että kisoissa aina tulee hyvä tulos. Kyllä siellä aina, mutta yleensä kyllä. Sä oot itseään paljon ne piirit. Kyllä, ehdottomasti, ihan eri lailla. Joo, mutta se on niinku hyvä urheilijan merkki, että se ei mene niinku tavallaan. Semmoinen syndrooma monella on, että sitten mitä isommat kisat, niin mennään ihan lukkoon, eikä niin saa itse irti oikein mitään. Just niin kuin puhuttiin siitä takahuonetoiminnasta, että tehdään kaikkea mahdollista, yritetään siellä liikaa. Ja niin sitten kun on kunnossa ja tietää, niin me ollaan rauhassa ja mennään vetämään sinne näin lavalle sitten. No lavallahan ne ennätys tehdään, ei silloin takahuoneessa. Laskeeko kaloreita ollenkaan? En kyllä ole laskenut koskaan kaloreita, mutta mä silmämääräisesti aina vähän teen ne ruuat, että sama pohoja tavallaan. Sama pohoja on aina mulla. Mä vaan määrällisesti sitten lisään niin enemmän puuroa, enemmän riisiä. Kyllä. Tänään kun ei ole reenipäivä ollut, niin mä laitoin 2 desin lassiin, niin pikkusen alta desiin laitoin riisiä ja kanaat sitten. Mä käytän, nyt on ihastunut siihen Lidlin kanaa siihen jauhelihakannaan. Okay. Se on aika hyvä. Niin välissä aina vaihtelu virkistettä. Okei, parhaat apuliikkeet. Mitkähän olisi semmoisia oikein? Tää näytet rinnalle esimerkiksi. Teetkö nää jotakin vinopenkkiä? Aika vähän tulee tehtyä vinopenkkiä, että mulla tulee käytettyä enemmän niitä kuminauhoja siinä, että mä saan enemmän. Ette eri kulumista alakalteen vaan, ettei en, dippiä? En dippiä en mene tekemään, että musta tuntuu, että se tekee tuhua tänne olokapäille. Ja, että kyllä mä käytän lankkua, kuminauhoja enimmäkseen siinä. Mutta liike on se penkki. Penkki on se liike, kyllä. Käsipainolla tulee aika isolla painolla. Siinä muuten tulee mulla tehtyä sitten vähän vinosta sitä käsipainolla. Okay, vähän sinne ylävistoon tulee pukattua, että tosiaan. Että entä selällä onko ylätalio ja alatalio? On ylätalio ja se tulee tehtyä. Ja kulmasot on mun lemppari, että siihen saa laittaa melko paljon rautaa, että mulla nousee tosi nopeasti se ruuti. Paljonko on kulmasotossa sarja? No minä tainnut, viimeksi oli 240-30 mä otin muutamia toista, kutosia tai. Mutta se nousee mulla tosi nopeasti, siellä on ruutia kyllä, sinne mä saan. Eli rinnalla ei tavallaan ei tule apuliikkeelle, käydät vaan niinku niitä kumeja ja lankkuja. Joo. Selälle taas tulee sitten eri. Joo, kyllä. Mutta nyt on tosiaan tuo Juha Sumero ja Luotsissa, niin siellä on tulossa kaiken näköistä. Joo, puhutaan vielä tässä valmentajasta. Mutta miten sitten jaloille? Tuleeko sinne mitään takareisille? Tulle. Takareisikoneetta käytetään ja sitten ojennussysteemeitä ja hakkia, eikö häkkiä, eikö tätä prässiä, just sitä tulee tehtyä. Ja kyykkyä sitten vähän eri lailla niin tosiaan mutkatangolla. Käytätkö näissä safety paaria tai niitä kaikkia näitä, onko se safety paari? Kyllä mulla tulee käytettyä vähän erilaisia
erilaisia systeemeitä. Että mä oon nyt ajanut hirveästi tätä uutta tekniikkaa sisään, että nyt ei ole älyttömästi tähän väliin niin tullut tehtyä niin kuin erikoisempia hommia. Että saisi vaan tänne pääkoppaan, sen, se toisto aina samanlainen. Kyllä. Okei. Mikä on mielestäsi maksimi aika viikoissa, kun pyöritään alueella toistot 1-3 ja prosentit 85-100? Tarkoittakohan tämä, että kuinka kauan kannattaa tehdä tuommoista? Joo, varmasti sitä. Eihän sitä pysty älyttämään kauan kyllä tekemään, että mulla tulee varmaan semmoinen jakso, se on 3-4 viikkoa. No. Se on pyramidia, mennään joko ajan ylöspäin, nostetaan sitä kuntoa, että 3 viikkoa ehkä on semmoinen, että silloin pitäisi olla jo iskussa. Sitten otetaan vähän takaisin. Joo, okay, kyllä. Joo. Joo, se on totta, että ei noita hermosta kestä kovin kauan. Ei, ja sen pitää olla minun mielestä, kun tehdään tosiaan noita, niin se pitää mennä aina ylöspäin. Se hermottuu silloin paremmin, niin että silleen mä oon ruukannut tehdä. Okei, eli noin 3 viikkoa se JP:llä se on. Ootko alun perin niin sanottu luonnon vahva, eli onko aina ollut vahva? Tai siis niinku, niin, mitä se tarkoittaa? No, kyllä mä varmaan oon. Peikkasitko nää eniten silloin teidän jengistä nuorempana? Taisin mä varmaan. En muista, että muistanko oltiin ihan kaverin autotallisena, harrasteltiin heinäpäänsä ja siellä jotakin sataista kilpaa ääreen. Meillä oli kanssa saakin sataisen kilpailu, kun mä nostin ensimmäisestä uimahallilla sen, siitä muutama punttihomma lähti. Joo, ja tuosta taekwondoreenin jälkeen pukkasin sataikilla. Tuosta tulikin mieleen, niin mulla oli aika jännä, varmaan henkinen juttu, että mä olin tuolla Pyrinnöllä ja jos laittoi näitä isoja 20-kymppisiä lempeitä kiekkoja molemmille puolelle 200 kiloa, ei mihinkään, mutta laitoinpa näitä rautaisia, niin meni aina helposti, se oli kyllä niin ihme hommat. Mentaalihommia. Joo, sille tuli naurettua, että mikä siinä on. Joo, joo itselläkään, mä oon taas ollut semmoinen, kai on luonnon vahva, mutta aika nuorena pystyin käyttämään isoja painoja. Okei, kui hakattu olo on kisojen jälkeen? No joo, kyllähän se välillä tietenkin olisi niin jyräälle jäänyt, mutta nytten, niin kuin tuo englanninkäisen jälkeen, niin ei mulla ollut oikeastaan mitään kipinä, että se ehkä se lihaa suolta. Teikö mitään palauttavaa se heti sen kisan jälkeen? En oikeastaan, teikö mä syön hyvin paljon ja puhtaasti koko ajan, niin se ei palautu varmaan kyllä se kroppa niin hyvin, että mä en ala ämpää mitään hampurilaisia. Nimenomaan, että se on nesteetetty ja kaikki toimii. Joo. Kyllä siinä niin aika, nyt on mennyt sillä saralle kyllä hyvää suuntaa. Se tuo ruokavalio ajaa sitäkin asiaa kyllä aika hyvin. Alright. Nyt tullaan sitten siihen, onko sinulla valmentaja? Joo. Eka kerran on nyt olemassa. Eka kerran on nyt semmoinen valmentaja, joka vie mut sinne 1000 kiloon. Juha Somero ja varmaan kaikkien voimailijoiden ja muidenkin tuttu kaveri. Että sehän tuossa 110-sarjassa hallitseva niin all time rekordi on sillä ykkösenä. On se on siinä sun sarjassa nostaa. Joo, mutta varusteilla. Niin, varusteilla. Eli varusteillahan sillä on maailman kaikkein kovin yhteistulos 1222,5 kiloa muistaakseni. Joo. Ja tosiaan, niin sen opastuksella on tässä nyt menty muutama viikko ja kyykkyhän on noussut aivan uskomattomasti ja penkikin sai sen huikeita muutoksia, tuloksia. Kyllä, ja näin lyhyellä ajalla, että se kyllä johtuu siitäkin, että mä niin paljon haluan sitä, että mulla on niin kovaa haluaa mennä eteenpäin ja sitten se, että kun tulee oikea tietoa, tekniikoita muutetaan, niin kyllähän se näkyy heti tuloksessa. Teillä toimii yhteistyö tosiaan. Toimii todella hyvin, että se on semmoinen kaveri, että se sovittiin siitä valmennushommasta, niin tosiaan niin meni muutama päivä, niin se poristi puhelimessa, niin se kertoi vanhoista. Hän on lukenut kaikki mun blogit ja kaikki. Okay. Mä sitä hoksasin, että ja katsonut videota vuosien takaa, että miten on niinku keskitty. Se on niinku huomasin, se on niinku mulle valmennus. Se keskittyy muuhun niin, tosi se hyvin. On, se on sitä yksilöllistä valmennusta. Kyllä. Nimenomaan, ei tule blankkoa paperia, että teemme tuo. Joo. Et sitä ikävä kyllä näkee kans sitä, että lähdetään se 10 ihmiselle samaan, mutta se ei vaan toimi. Ei. Okei, eli someroja voi suositella. Kyllä voi suositella. Koska minunkin monet saisi voimatta, koska minä en ala aina voimaa. Elähän sanoo, niin kohtaalla penkkikin saisi. Niin. Ei, mun 300 jäi haaveeksi, se oli tavoitteena nuorena poikana, mutta sitten tuli muut kuvia mukaan, joo. Mutta okei, jatketaan. Teetkö sumovetoa lainkaan? Tuossa oli hyvä juttu kanssa. Ei ole muuta, varmaan löytyy kuule netistä taitaa olla mulla yksi video nyt ihan vasta tehtynä, että mä tekin sitä 4
3-4 vuotta sitten edellisen kerran tuolla klassikkymille ja nyt sitten proamille laitettiin. Mä vettiin silloin 270 ja nyt sitten ihan kylmiltään suuri jalako, kun ei oikein se tekniikka oikein, niin 320 otin kylmiltä. Pojat katsoi, että ei hyvänä aika, että jos he sais tuolla tekniikalla tuon, niin vitsi, että olisi kyllä kuntoa, kun niillä on ihan nappitekniikat, niin se on. Mursu kyllä ikkaa vettä vissiin sun. Joo, niin on vetänyt. Eikö se tuntuisi, että se olisi lyhyempin matka vettä ja siihen se olisi niinku, jos tekniikka saat, eikö se on tietenkin tyyppikysymys. Niin joo, että joku sanoo aina, että se voisi olla helpompi vettää, mutta eikö maailman kovimmat raavat on vettu kapialta. Kyllä, ne vettää, joo. Ja pedikongissa, niin että ei se, minun mielestä se ei se on niin yksilöllistä, miten ne liikeraita, miten liikkuva lantio, sinähän pitää olla hirveästi notkeutta kyllä. Että, kyllä mä uskon, että mä saisin siellä veettyä. Miten niin kyllä mä saisin veettyä, kun sitä reenas, mutta ei mulla ei ole siihen nyt, että näin tuntuu kulkevan aika hyvin. Joo. Mutta se on totta, niin kuin sanoit, mä en ajatellutkaan, että kyllä ne kapiata vetää kaikki nuo ennätykset. Niin, se on, jos ajattelet, että on siellä kovia vetäjä ja sumollakin, että on. Esimerkiksi Pelaajevi venäläinen ja sitten Pootsevi, joka 110-sarjaa vetää 404 kiloa. Että se on maailman all-time rekordi ykkönen kanssa, että kyllä siellä on kovia jätkiä. Ja taisi olla muuten 90-sarjaan se tämä Pelaajevi, niin 391 kiloa. 90 kiloa. Joo, muistaakseni joku tämmöinen. Tai 190, tosi kevyt kaveri. Okei, ootko kokeillut voimamieslajeja, jos olet, niin kulkiko? No en ole käynyt, että olihan se silloin se, mikä Oulun kovin karjukisa, niin, silloinhan mä kävin siellä pyörähtäen ja no voitinhan mä sen. Voitit nää silloin, joo. Siinä oli mä olisin halunnut, kun meillä oli Topi aktiivi, niin olisin halunnut sut, mutta se oli EM-kisa, olisin mä tullut, mutta toivottavasti ensi vuonna saa haasat sinne. Voisi sitä lähteä leikkimielisesti katsoa, että katsotaan, tuleeko Sompilta lupaa. Että. Niin, aivan joo. Siinä oli, mitähän meillä oli lajeja. Siinä oli joku punnerus kahvakuulilla ja sotilaspenkki oli viimeisenä ja sitten joku pito. Ja maastaveto. Se veto oli semmoinen niin last man standing index, kiesi koko ajan. Se olisi ollut mukava kyllä. Se olisi ollut hyvä, se oli yleisen mielen, niin hirveä meininki. Niin. Olisi ollut mahtavaa. Se ei olisi ollut siihen niin omiaan kyllä. Se olisi ollut mukava lähteä tekemään kyllä. Joku veti 300 jotakin. Ei, tainnut vettää, kun tämä Teemu Haverinen, niin taisi olla 290 yritti 30. Okay, se on lahjakas kaveri kanssa. Joo. Okei, okay, on salikisassa on kokeillut ja voitto tuli. Miksi Suomessa tulee paljon hyviä voimailijoita, geenit vaiko reenit, mielipiteesi? Sitä me vähän pohdittiin. Niin, pohdittiin. Meillä on pitkät niin kuin, perinteet voimailupuolesta. Kai se on täällä kylmässä ilmastossa joku sanoo. Niin, pohjoisestahan tuulee aina kovasti. sehän on aina näin ollut, mutta kyllä mä luulen, että se varmaan geenihommat siinä varmaan on, että voimailijoita Suomi on aina ollut kova voimailu. Miten tietottaa, että Jenkeissä on paljon Westside Barbellia ja kaikkea, että siellähän on tosi pitkällä se, niin kuin se ainakin se, niin kuin se reenitietous, niin siinäkin lajissa. On siellä todella kovia nostajia sielläkin. Mutta miten täällä, kuin hyvä tuo ammattitaito on tuossa sun lajissa? Kyllä, Juhalla on melko paljon siellä taikasanoja näin. Aivan. Että ne onhan Juha kilpailun maailmalla ja on sillä kavereita siellä hirveästi. Ja kyllähän se leviää sieltä tänne päin. Kyllä. Kyllä täällä on tietotaitoa niin voimailijan puolella kyllä hirveästi. On, se on iät ajat ihan sieltä Käpylän ajoista, niin maailmanmestareita. Se on. Niinku hurjaa tuloksia. Jättää suomalaiset olla sinnittelevä. Smulderikin siellä käreissä pistää poille hanttiin. Kyllä. Rinta revähtänä niinkin pelkästään 270. Se on ihan hurja. Oli kuvaamassa siksi iltainen toivottaja sanoi, että sillä oli mennyt rintaan. Ja sitten se oli niinku, että hän käy kokeilemaan. Joo, kokeilee. Kokeilee vielä revenillä rinnalla. No, joo. Ei mitään tuloa. Kyllä tätä löytyy. Ei ne meitä hiasta nämä. Ei todella. Annetaan vähän muille tasoitusta, niin pysyvät perässä. Kyllä. Mitä mä muuta. Aika paljonhan meillä on tässä tullut kaikki. Onko mitään itsellä mielen päällä? Tämä haluaisit kertoa ihmisille. No joo, voisin mä oikeastaan kyllä kilpailusuunnitelmista nyt sanoa tähän, että tosiaan nyt kerro vasta vähän sitä sun reenijuttua vielä, kerro vasta kisaamista. Tosiaan nyt on seuraavat tavoitteet, olisi lähteä tuonne Jenkkeihin ja astua lentää vähän pitemmälle matkalle. Onko tämä käynyt nostaa siihen? En ikinä, tämä oli ensimmäinen ulkomaankisa missä mä nyt kävin, että mä oon vähän ootellut sitä.
Mä en ole ollut valaamis vielä sinne, mä en mä lähde häviä mitään. Sehän se pitää olla, mutta mä oon niin vähän reenannut ja kisaa kokemusta ja näitä hommia just siinä pieniä tankkaussäätöjä. Niitä voi harjoitella hyvin täällä, että ei sinne kun lähdetään pitkälle reissulle, reissu maksaa kuinka paljon mitään, enää harjoittelemaan. Ei, mitään, mitään niin kuin turistireissu. Ei, siellä pitää tehdä töitä, että se on työpäivä. Ja tosiaan niin nyt sinne Battle of Titans kilpailuun Jenkkeihin. Se oli Kolumbuksessa tai jossakin, en muista ihan tarkkaa paikkaa, että missä se oli. Ja se on maaliskuussa 2006, eli ensi vuonna. Niin. Mutta sitä ennen käydään Iisala, missä pyörähtää lokakuussa. Vähän katsotaan suuntaan. Somerojen kanssa oli semmoinen puhe, että käydä siellä vähän katselemaan, että missä mennään. Mikä kisa on Iisalassa? Siellä on Murtomäen Janin järjestämään voimannostokisaa. Okay. Mä oon käynyt siellä pari kolme vuotta putkeen jo oikeastaan. Että se on ihan lähellä ja hyvä, kun täällä pohjoisessa tosiaan niitä kilpailuja ei älyttömästi ole. Että ei joo. Se on vähän huono, että aina lähtee täältäkin reissuun tuonne Etelä-Suomeen, että se on niin. Aina 1000 kilometriä estäkaisin ajan. Joo, se on joka kerta. Miksi tämä, että no ei täällä tosiaan järjestetty hirveästi. Proomilla on jotakin jossakin on vaiheessa. On ollut. Joo, siellä on järjestetty. Tänä vuonna nyt ei ole järjestetty, mutta viime vuonnakin joo. Oli. Nämä tosiaan reenat Pro-Amisalilla. Kyllä, Pro-Amisalilla reenaa. Yllisali. Kyllä, Ylliä siellä tulee Ryllikin siellä reenalle, sehän on tosiaan niin kuntoutunut tosiaan aika lailla. No katso, on ihan hyvin, hyvä se lihassa, hyvässä kunnossa. Kyllä. Se on hyvä sali niin kuin voimannostaa, että siellä kaikki löytyy. Kyllä löytyy kaikki ja siellä on hyvä ilmapiiri, kaikki on samalla ja kannustetaan toisiaan ja siellä ne tulokset nousee. Sehän voi sanoa, että sehän taitaa voimannostaa koko raakapuolella Suomen vahvi sali, että siellä on eniten mestareita. Kyllä se jotain kertoo, että pohjoisesta taas tuulee. Niin, joo, ja täältä tullaan aina kiusaamaan eteläänkin. Kyllä. Miten vielä sitä raaka, se on siis raw, missä näkin nostat, niin mitä varusteita siinä saa olla? No siinä on kahta eri varustusta, tai oikeastaan kolmia. Eli paljan polovi nostetaan, ja sitten, mutta kaikki muut on vyö ja ranne sitten, on kaikissa sallittuja. Mutta sitten polovien kanssa on niin kuin, että paljon poloviin ja sitten saa käyttää, toinen on, että voi käyttää lämpäreitä ja kolmas on sitten siteitä. Mutta se on musta tämä, niin ymmärrän, että se on niin raaka, niin siteitä käytetään. Joo. Se on, mitä, siis, no, se on. Mun mielestä aika kaukana siitä. No niin, se on. Mulla se antaa joku 50 kiloa kyykkyä. Joo, antaa. Antaa varmasti joillekin enemmän kuin osaa käyttää. Mm. Että, mutta se on tullut se on tämän päivän muotia, että jenkeissä nostetaan, ihmiset haluaa nähdä isoja rautoja ja mennään, että ei siinä tukevaa trikoota kuitenkaan ole, mutta mä menen samalla hommalla, että sitten laitetaanko ne kilpailut on jenkeissä isot kisat, ne käyvät sitten, ne reenataan sen mukaan, että jos on paljas polvikisa, niin mennään, en mä ujostele yhtään, että ei se olisi se mukava käydä taas pitkästä aikaa jotkut ns. Niin kuin oikeat raakakisat. Niin, nimenomaan. Kyllä. Vähän kiinnostaisi kyllä. Mä siellä pystyn 320 kyykkää varmaan tällä hetkelläkin aika helposti kuitenkin. Reenatko nämä niin kuin paljon ilmasiteitä ja siteillä ja elämässä? Joo, ilmasiteitä reenat aika paljon ja sitten lähdetään, kun nostaan painoja, niin käytetään. Pitää niin totuutella, että valmistavuttaan kilpailuihin, että kyllä siinä niin perusvoimat tehdään niin ihan niin raakana kaikki. Muistan tosiaan, mulla vaikutti niin prässissäkin varsinkin älyttömästi. Joo, kyllä se vaikutti. Tykii suusta sillä niin, alalta. Kyllä se on. Nykyään jousen päätä lähtisi. Kyllä, ja nykyään. Ja sitten, kun on niin kehittynyt, on kumisi, että kaiken näköistä, että nehän kyllä ne potkaisee oikein hyvin, että kun ne sijoittaa oikein ja lujalle, niin ne kyllä pelaa. Mutta se taas kyselee sitä, että ei ne siteetkään sitä, jos sulle keskiroppaa kunnossa ja sinne tulee 50 kiloa enemmän painoa, niin sitä tulee, niin kyllä siinä jotakin yleensä saattaa käydä. Sehän saattaa kipata nokalle, että kyllä siellä muutkin hommat pitää olla ihan kunnossa, että isommat painot, niin enemmän pitää olla muuta reeniä, että pitoja ropaassa pitää olla. Itsellesi mä oikeastaan jätin ihan penskalle heti ne pois, kun pitkiä sarjaa teki 20, niin se verikin ei kierrä satana ollenkaan. Ei kierrä kyllä. Ne alkoi niin räpsähtellä joka paikka. Joskus ihan alussa käynyt, sitten mä käytin vaan pelkkiä lämpäreitä itsekin. Joo. Ne antaa semmoisen pienen semmoisen henkisen tuen sinne. Joo. Ja kyllä ne nykyajan lämpärekin, tuo SPD-lämpärä, niin kyllä mä väitän, että niistä semmoinen 10 kiloa helposti saa. Okay. Että enemmänkin varmaan parikymmentä kiloa. Niitähän voidaan repiä sitten katsoa pienimpiä koko ajan, mitä ne. Niin. Kyllähän ne jostakin enää ottaa niitä kiloja kanssa kilpailussa. Mä luulen, että mulla oli semmoista joku McDavidin semmoista vaahtomuovisesta. Joo. Semmoista ihan perus. Siniset. Niin, peruslämpärä. Joo. Kyllä niistä. Okei, sitten vähän vielä sun reenihommasta. Minkälainen se, niin, se tietenkin riippuu jaksosta, missä ollaan menossa. Mutta semmoinen peruskuntokausi, niin perusviikko. Monestiko penkki, monestiko kyykky, monestiko veto? Se vähän vaihtelee, että
Mä yleensä olen itse ennen tota Juhan valmennusta nyt, niin olen itse keskittänyt vähän sitä siihen heikkoa, mitä mä lähden tekemään, mikä siinä on, niin jos on vaikka... No penkki on ollut aina aika lailla aina sama, että ne on pyrkinyt, että mulla on ollut pari kertaa viikossa suurin piirtein penkki ja siihen tulee apuliikettä sitten selkään, koska pitäähän se selkä reinata, kulma soutuu aika hyvää minun mielestä siihen penkin yhteyteen kanssa, kun jonnekinhan se lasketaan, jossakin se pitää olla se patja, että pitoja on tuolla, että selkä pitää olla kunnossa ja tota... Vetoa on paljon käyttänyt, että siihen tulee, kyllä mulla on aina pari kolme reeniä, se on per laji. No veosa oikeastaan, niin mä oon ottanut sen vaan kovemman, niin kerran viikko ja sitten on vähän semmoista palauttelureeniä. Joo. Tosiaan, että... Kyllä. Veto sun paras niistä kolmesta. Niin kuin. Tällä hetkellä varmaan on, mutta kyykky on aika lähellä siinä, että mä luulen, että se kyykky hurahtaa pitemmälle se veto. Että mulla on vähän semmoinen kutina, että... No mä oon haaveena tuossa ollut, että se on sen 400 saas veettyä tuossa. Oh. Sitä ei kukaan Suomessa ole vielä raakana vetänytkään, että se olisi mulla vielä niinku kiikarissa, että siihen sitä aetaan. Mutta katsotaan kumpi on ennemmin siellä, kyykky vai veto, no, että kilpaillaan keskenään siinä. Niin. Voi katsoa peili joka aamuna, että, tuota, että pahin vastustaja on siinä. Kyllä, niin se menee yleensä. Oma pää on pahin vastustaja. Joo, niin se on. Loistavaa. Tässäpä tätä tuli tarinaa ja tota, jossain vaiheessa, kunhan nyt äijällä on vähän lepojakso menossa, joo, kunhan pääsee vauhtiin, niin mennään salille kuvaamaan. Katsotaan, musta se näyttää ihan hullulta. Mä aina katsoin, näin, että milloin se repii ja kun pelottaa itsellä aina niin paljon tullut, että nyt on hyvin se kestää. 32 oli ikkeä nyt. Ei, 27. 87 on syntynyt. Sinnepä ollaan menossa kyllä. 27. Joo, lokakuussa tulee 28. Okei. Semmonen. Ei voi mitään. Vittu aika hurjaa. Sulla on vittu aikaa vielä ties kuinka kauan. Oi, monet ennätykset tullaan rikkoon. Joo. Jos 27 tekee tuommoisen, niin mitä se on 30, 37? Voi vaan se nähdään kuvitella. Et sulla on tulossa myös Fit Club Finlandin puolelle niin kuin verkkovalmennusta, sun tietotaitoa tuohon voimannosta hommaan. Joo, semmoinenhan siinä oli vähän tarkoitus, että voidaan sitä jakaa sitä tietoa vähän eteenpäin ja tota, sillä saisi halukkaille vähän lisää runtua ja kerro sitten tarkemmin kaikista tuotteista siinä, mitä itse käytetään, mitä kannattaa ja miten käyttää. Tekniikat käydään läpi, voimannosto, kyykky, penkki ja veto, että niitä... Niihin tullaan vähän kanssa painottaa, että ne on oikeita ne tekniikat, koska tekniikka on kunnossa, niin kiloja tulee lisää, että jos ne on väärät ne tekniikat, niin ne jää saamatta. Kyllä. Sitten. Että niin. Elikkä video ja tota, kunnon tekniikat sinne ja niin poispäin, että siitä tulee aika mielenkiintoinen paketti. Jotakin pikku tipsejä saattaa. Oo, salaisuuksia. Niin. Salaisuuksia. Mutta ei mitään, seuraavaan kertaan. Morjes.